Hyvää huomenta ja tervetuloa Trustmerin Customer-led Growth-sarjaan. Minä olen Erika Ylimäki ja teen Trustmerillä markkinointia, mikä tarkoittaa, että en varsinaisesti itse ymmärrä tästä remppa-alan markkinoinnista mitään, mutta siitä mä olen tänne saanut tänään puhumaan Kyösti Raiskinmäen VDS:ltä. Ihanaa Kyösti, että olet täällä. No niin, kiitos kovasti kutsusta ja kiva päästä juttelemaan aiheesta. Mahtavaa. Sitten voitkin alkuun esitellä, että kuka sinä olet ja mitä sä teet nyt VDS:llä. Joo, no alalla markkinoinnin parissa on semmoinen 10 vuotta reilut jo tehnyt hommia ja niistä VDS:lläkin tuommoinen reilu 8 vuotta ja tällä hetkellä mun rooli meillä oikeastaan, että mä johdan meidän jatkuvien asiakkuuksien tiimiä ja teen siinä sivussa sitten myös strategihommia vähän asiakkuuksiin ja on mulla tuossa pari omaakin asiakasta, ketä sitten pysyy tatsi yllä niin sanotusti käytännön työhönkin ja on siinä rajapinnassa sitten pääsee aina haistelemaan uusia tuulia ja näin, niin semmoinen rooli itselle. Jes, ja ketä VDS palvelee ja mikä se teidän niin kuin iso visio on? No joo, hyvä kysymys tuokin. VDS:hän on nyt jo 14-vuotias markkinointitoimisto, eli jonkun aikaa ollaan jo alalla oltu ja meidän niin kuin suuri visio on olla Suomen halutuin kasvuyhtiöiden liiketoiminnan vauhdittaja, eli kyllä me halutaan etsiä asiakkaiksi toimijoita, jotka on kasvuhakuisia ja jotka tähtää just toimialansa kärkeen ja haluaa niin kuin tehdä asioita oikein ja pääkohderyhmästä, jos sanon, niin tuommoiset just kasvuhakuiset PK-yritykset on se niin kuin meidän juttu, toki jonkun verran muutakin B2B-puolta ja niin kuin muitakin kuin pelkkiä PK-yrityksiä, mutta kyllä tuolla on se vahvin osaaminenkin meillä. Ja tyypillinen asiakkuus voi olla meillä yritys, joka haluaa ulkoistaa markkinointinsa kokonaan tai osittain. Ja meiltä saa niin kuin 1 kuukausisopimuksen mallilla kokonaisen markkinointitiimi asiantuntijoita käyttöön. Ja toki sitten myös paljon projektiluontoista työtä tehdään lisäksi. Yes. Siinä ehkä pähkinänkuoressa. Yes, eli teiltä saa niin kuin ihan kaiken organisesta näkyvyydestä maksettuun mainokseen, brändiin liittyen, eli ihan tämmöinen niin kuin kokonainen paketti. Joo, kyllä niin kuin tavallaan markkinoinnin koko spektri jollain tasolla, että se on se nimenomaan meidän mallin ytimessään se, että johdetaan markkinointia yhdessä asiakkaan kanssa ja niin kuin, toki kaikkea ei itse tehdä, eli meillä on sitten tiettyihin hommiin sisäisesti asiantuntijat, jotka tekee töitä, mutta myös paljon kumppaneita sitten käytetään ja kenen kanssa tehdään yhdessä hommia, mutta se ajatus, että meidän ikään kuin kun yhdessä katsotaan sitä isoa kuvaa asiakkaiden kanssa markkinointia, niin tarpeen mukaan sitten kaiken ikään kuin saa meidän kautta. Yes. Sitten voidaankin mennä tähän varsinaiseen aiheeseen, kun tiedetään sekä sinun että VDS:n taustat ja osaaminen, eli millaisia haasteita tähän niin kuin nimenomaan remonttialan markkinointiin tyypillisesti liittyy? Joo, tämä oli ihan mielenkiintoinen, kun otit yhteyttä tähän liittyen ja varmaan nyt se, että meillä alalta aika paljon kokemusta on, että erilaisien toimijoiden kanssa tehty yhteistyötä ja no ehkä sinällään nyt yleisellä tasolla, kun näitä vähän tuossa pohdin, niin monet jututhan toimii kyllä muuallakin kuin tässä remonttialalla niin kuin pelkästään. Mutta koitan vähän miettiä niin kuin nimenomaan siltä kannalta vielä, että mitkä nimenomaan tyypillisesti tuohon remonttialaan liittyviä asioita. Ja näistä kun haasteista kysyit, niin
oikeastaan mä tunnistan ehkä 2 tasoa, niin kun, mitä ainakin selkeästi tulee vastaan. Eli toinen on tämmöinen alempi taso, missä markkinointia ei oikeastaan tehty hirveästi, varsinkaan kovinkaan systemaattisesti. Ja siellä ehkä se lähtee haasteet liikkeelle siitä, että liiketoimintaa on ajateltu pitkälti niin kuin aktiivisen myynnin kautta, ja se markkinointi on nähty vaan sitten semmoisena niin kuin, jonkunnäköisenä tukitoimintona, mutta ei oikeastaan tunneta sen markkinoinnin mahdollisuuksia, eikä varsinkaan osata sit mitata sen arvoa, jolloin se on nähtykin niin kuin enemmän kuluna, ja ei tavallaan, vähän semmoinen negatiivinen kierrekin siitä tulee, jos ei niin kuin uskalleta panostaa markkinointiin, koska ei tiedetä, mitä siitä voi saada, ja sitä kautta niin sit tulee, ei tulekaan tuloksia, ja näin. Niin se on ehkä se niin kuin toinen taso. Ja sitten toinen on sit se, että tehdään niin kuin markkinointia systemaattisesti, ja niin kuin yleensä PK-yrityksessä, niin pakkokin resurssien puitteissa lähtee aika lailla niin kuin taktisesti liikkeelle, että koitetaan niin kuin generoida myyntiä mahdollisimman niin kuin nopeasti, ja tavallaan taktisilla toimenpiteillä saada asioita aikaan, mutta sitten ehkä se haaste tulee siinä vaiheessa, kun sitten se skaalaaminen ylöspäin ei enää niin kuin toimikaan, että siellä on tehty vaikka tosi hyvinkin sitä taktista tekemistä niin kuin monipuolisesti, mutta sitten vaan ikään kuin polku on kävelty loppuun, niin että miten niin kuin siirrytään siihen, että saataisiin brändistä arvoa lisää, ja sen kehittämisestä, joka on sitten taas vähän pitkäjänteisempää, niin se on ehkä sitten se toinen vaihe, missä selkeästi niin kuin yritykset kipuilee. Joo. Kyllä. Miten tätä tulee? Joo, sori, sano vaan. Niin, ei, sulla oli joku kysymys. Tuli vaan tuohon mieleen vielä, että ehkä silleen niin kuin isossa kuvassa vielä niin kuin alaan liittyen, niin tuommoinen niin kuin strateginen tekeminen, näkemys, että monesti sitten meillekin, kun tulee, niin ei ole markkinointistrategiaa ainakaan niin kuin kansissa siellä, että hyvä nyt, toki just kun PK-yrityksiä varsinkin miettii, niin joo, hyvä, että jos on se liiketoimintastrategia niin kuin hyvällä tasolla, mutta sitten olisi vielä se markkinointistrategia, niin se yleensä kyllä puuttuu sieltä niin kuin sitten, mutta joo, me mennään vaan eteenpäin. Ja siis mulle tuli tästä niin kuin heti mieleen, että jos minä olen niin kuin tämmöisen remppayrityksen omistaja, ja muahan heti mun ensimmäinen kysymys on, että no miten te generoit meille nyt näitä liidejä, että miten me saadaan näitä lämpimiä yhteydenottoja, niin tavallaan mitkä sä nyt oot huomannut, että on semmoisia tehokkaimpia kanavia nimenomaan remppa-alalla siihen, että nyt saataisiin näitä liidejä, että pystyisitte myös todistamaan, että hei, että nyt kun me tehdään näitä juttuja, niin tavallaan, että sitä ei tarvitse muuten mitata ainakaan siinä hetkessä kuin sillä, että sä tuot niitä liidejä sinne, niin miten mitkä kanavat siinä nyt tällä hetkellä toimii? Joo, hyvä kysymys, ja ehkä mä lähden tässä vähän niin kuin vielä niin kuin miettimään vähän laajemmin tätä niin kuin aihetta, että näinhän se just menee yleensä, että sieltä kun tulee se uusi asiakas, niin se on ensimmäinen kysymys, että mistä näitä liidejä nyt saadaan ja kuinka paljon ja miten vielä niin kuin enemmän kuin aiemmin. Ja voisiko ne saada jo huomenna, niin me voitaisiin soittaa niille kaikille. Joo, just näin. Ja eihän siinä, näin se pitääkin olla se fokus siellä, ja monesti kun se on niin kuin, just niin kuin sanoin, niin sieltä aktiivisen myynnin kautta lähestytäänkin aihetta, niin sieltähän se lähtee. Mutta ehkä just markkinoinnin näkökulmasta, niin joo, totta kai on kanavia, jotka toimii paremmin siinä niin kuin sit sen ihan viimeisen kuuman liidin niin kuin, etsimisessä ja saamisessa, mutta että se, että jos haluaa oikeasti hyviä tuloksia pitkäjänteisesti niin kuin tehdä hyvää markkinointia, niin se pitää ajatella se koko niin kuin se asiakkaan matka ja se ostopolku, ja sitä kautta niin kuin, miettiä, että no, me puhutaan monesti niin kuin 2 tason liideistä, eli on just nämä myyntiliidit, jotka on näitä suoria yhteydenottoja, jotka on sitten jo aika lailla ostohousut jalassa ostamassa. Ja niitähän ne myynti haluaa tietenkin niin kuin
mahdollisimman paljon, mutta meillä on myös niin kuin markkinointiliidit, jotka on sitten niin kuin, aiemmin siellä ostopolun aikana kerättyjä asiakkaita sinne omaan rekisteriin, ja se on niin kuin se tavallaan se, että pitää ajatella sitä kokonaan sitä ostopolun vaihetta, että miten me saadaan jo heräteltyä ne niin kuin oman yrityksen piiriin ja sisältöjen pariin ne ketkä ei vielä ole niin kuin siinä vaiheessa, että he nyt on tilaamassa sitä talonmaalausta tai uutta keittiötä, mitä ikinä, niin näin mä niin kuin, että se on niin kuin se oleellista miettiä ja saada tietenkin ne potentiaaliset tyypit sieltä omaan rekisteriin ja sitten niistä lämmitellään niitä myyntiliidejä, sitten tavallaan kuljetetaan siinä ostopolulla eteenpäin. Et sinällään ja jokaisen sitten tuohon niin kuin ostopolun vaiheeseen on niin kuin omia kanavia, mitkä toimii sitten paremmin ja toiset sitten taas toisessa vaiheessa paremmin. Et silleen en lähde niin kuin suoranaisesti mitään kanavia tässä ehkä listaamaan, että mitä missäkin, mutta tärkeää ajatella se niin kuin just, että siellä on joka ostopolun vaiheeseen on ne omat jutut, omat sisällöt ensinnäkin, ja viestit, mitä kannattaa siellä avata, ja sitten toisaalta ne kanavat, missä kannattaa niitä viestejä levittää. Löytää se oman kohderyhmän sieltä. Joo, mites nyt kun mietitään näitä liidejä, miten eri vaiheissa ne on, niin sitten tähän samaan voi vähän liittää myös sen, että kun varsinkin remppa, niin tuntuu, että siinä on aika paljon tämmöistä sesonkivaihtelua, eli että kysyntää on välillä enemmän ja välillä vähemmän, että varmaan niin kuin talonmaalaukset niin menee aika vahvasti kesälle ja näin poispäin, niin miten te niin kuin tähän suhtaudutte ja valmistaudutte, että onko tähän niin kuin jotain semmoisia hyviä strategioita, mitä kannattaisi miettiä, että sitä kysyntää tai sitä niin kuin kysyntää olisi silloin, kun niitä töitä voi tehdä? Joo, toi on myös hyvä kysymys, ja niin kuin just noin monestihan se onkin tällä alalla, niin kuin on selkeät sesongit, no itse olen aina tykännyt tietyllä tavalla tehdä näitä tämmöisiä asiakkuuksia, jossa on selkeät sesongit, että se ainakin tällä markkinoinnin tekijänä siitä se myös niin kuin selkeyttää sitä tekemistä tietyllä tavalla. Se ei tietenkään niin kuin liiketoiminnan kannalta, sehän ei ole ihan optimaalista, että sit monet kipuilee sen kanssa, että miten sitten eletään se off-season ja että miten se tavallaan rahoitetaan se tekeminen silleen fiksusti. Että jos sen saa niin kuin pyörimään, niin silloin tämä on mielestäni niin kuin aika selkeä, että tietenkin just silloin kun se sesonki ei ole päällä, niin silloin tehdään niitä kehittäviä kehitysaskelia otetaan ja kehitetään sitä toimintaa ja tietenkin valmistaudutaan siihen varsinaiselle sesongille ja sitten taas kun sesonki on päällä, niin siinä sitten keskitytään siihen, että saadaan maksimaaliset tulokset sieltä ikään kuin tekemisestä ulos et silleen suunnitteluhan tuossa korostuu just sitä kautta. Tuommoisia niin kuin yksi semmoinen teema, mitä tuohon nyt niin kuin mietin tähän liittyvä on tuommoinen niin kuin dynaaminen budjetointi, mistä paljon tykkää asiakkaiden kanssa puhua, että just se kun ne sesongit vaihtelee, niin mitä paremmin meillä on niin kuin dynaaminen malli siinä budjetoinnissa, ei ole mitään fiksattuja budjetteja, niin sitä paremmin pystytään reagoimaan just niihin sesonkien vaihteluihin ja tavallaan vaikka siihen, että miten se sesonki alkaa. Se on tietenkin sit vaatii semmoista tietynlaista niin kuin käsi koko ajan napilla olemista, mutta sitähän se onkin, että silloin sesongilla ollaan koko ajan siinä niin kuin ytimessä valmiudessa tekemään niitä muutoksia ja reagoimaan niihin kaikkiin viesteihin, mitä sieltä tulee, ja sitten taas toisaalta just silloin off-sesongilla, niin silloin on helppo sitten keskittyä vähän siihen isoon kuvaan ja taas suunnitteluun ja muuten. Niin sille ehkä noin tulee mieleen just tuosta niin kuin sesonkiluontoisuudesta.
Joo, eli käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että silloin kun on sesonki just alkamassa tai päällä, niin silloin pistetään rahaa ehkä vähän enemmän siihen mainontaan, että saadaan niitä kuumia liidejä sieltä, jotka on just nyt etsimässä sitä remppaa, ja sitten sillä niin kuin off-seasonilla, niin sitten vaikka tehdään ne semmoiset verkkosivujen isommat päivitykset ja optimoinnit ja muut. Joo, juurikin näin, että silloin niitä taustahommia, suunnitelmia ja päivityksiä ja just näin, että sitten kun se niin kuin kysyntä on kuumimmillaan, niin tai oikeastaan se on niin kuin semmoista niin kuin selkeästi alaan liittyvää kyllä, että silloin off-sesongilla vaikka kuinka hyviä kampanjoita ikään kuin sulla olisi, niin jos ei se niin kuin luontaisesti ne asiakkaat silloin ajattele niitä asioita, niin se on tosi vaikea saada niitä aktivoitua silloin sen asian pariin, eli kyllä se kaikki tavallaan panostukset kannattaa säästää sit silloin, kun se on muutenkin niin kuin ihmisillä mielessä, ja silloin ne kampanjatkin toimii ja kaikki niin kuin viestit paremmin, niin just näin. Joo, kyllä. Ja sitten tietysti liittyen siihen, että teen itse arvosteluiden parissa töitä, mutta myös nyt olen itse viimeisen vuoden aikana muutamankin remontin ostanut, niin mä oon tosi kiinnostunut arvostelusta siitä, niin kuin mitä siitä firmasta sanotaan ja onko se luotettavaa, ja tämä on nyt iso sijoitus, me uusittiin meidän keittiö esimerkiksi, niin että uskallanko mä nyt ottaa tänne, mitä tapahtuu ja apua, niin miten te oletteko te niin kuin remppafirmojen kanssa törmännyt tähän, että on muitakin tällaisia minun kaltaisia ostajia, jotka haluaa sitä luottamusta, vai miten sä näet tämän? No just näin, että et ole yksin varmastikaan siellä, että kyllä just näin, että kun mietitään taas sitä ostopolkua, niin joku asia herättää siellä sen kiinnostuksen ja sitten sen jälkeen haetaan sitä vahvistusta. Tietenkin mitä isompi päätös siellä on, mitä isompi hankinta on kyseessä, niin sitä enemmän sitä ihminen kaipaa niin kuin erilaisia vahvistuksia sille, että on nyt tekemässä oikeasti oikein valinnan ja päätöksen, ja kyllä noin niin kuin referenssit ja arvostelut, niin ne on kyllä niin kuin hyväksi havaittuja keinoja, millä sitten niin kuin saadaan sitä sitoutettua sitä asiakasta ja nimenomaan sitä luottamusta rakennettua yrityksen ja asiakkaan välille. Joo, tosi hyviä kokemuksia meillä jopa niin kuin, että monesti ajatellaan, että ne on just tähän vaiheeseen, sitouttamisvaiheessa niin kuin näitä käytetään, mutta meillä on kyllä niin kuin, esimerkiksi sitten tämmöisissä, niin kuin, jos on tunnettuja henkilöitä saatu yrityksen niin kuin, tavallaan puhumaan yrityksen puolesta, niin tosi hyviä kokemuksia niistä niin oikeastaan se, niin läpi ostopolun, että niillä saadaan ihan kiinnostusta herätettyä. Tietenkin kyllähän me halutaan tietää, mitä ne, tai monet haluaa klikata sen, kun ne näkee, että siellä on tunnettu naama ja mitä sille on tehty tuolla. Että sillä saa sen kiinnostuksen herätettyä ja sitten toisaalta just sitoutettua, no okei, jos toikin, niin ehkä mäkin voin sitten oman remontin tuolta ottaa ja sitä kautta myös sit niin kun, myös ihan suoria liidejäkin, niin kun, niitä myyntiliidejäkin tavallaan kerättyä, että sieltä on niin paljon saa sit niin kun liikennettä ajettua, että tosi kyllä hyvä väylä ikään kuin, tai moneenkin niin kuin liittyen. Joo, itse asiassa tosi mielenkiintoinen. Mä en ollut ajatellutkaan mutta kyllähän itseäkin kiinnostaa aika paljon, jos jollekin julkisuuden henkilölle on vaikka tehty joku remontti, niin kyllähän mä haluan käydä katsoa, että minkälaiselta se jälkikin sitten näyttää, että mitä se on saanut. Niin ja en ole itse asiassa ikinä ajatellut, että näillä voisi olla niin kuin tosi iso, ihan kaupallinen merkitys. No, ilmeisesti, kun niitä sitten paljon kuitenkin tehdään. Joo, kyllä tuossa on niin kuin tosi hyviä. Kyllä mä aina asiakkaille tykkään sanoa, että koittakaa nyt, jos ne joku vähänkään sellainen tunnetumpi henkilö teidän asiakkaaksi eksyy, niin kysykää nyt siltä, että saako siitä jonkunnäköisen niin kuin, videon tai vähintään haastattelun tehdä ja käyttää sitten vaikka vuoden ajan siellä omassa markkinoinnissa ja viestinnässä, niin kyllä ne on niin hyviä keissejä, että ehdottomasti suosittelen. Mites ihan yleisesti
kun sä nyt sanoit, että noita voi käyttää vähän niin kuin monessa vaiheessa, niin mikä on niin kuin se, mihin kaikkialle sä ylipäänsä suosittelisit, että käytettäisiin tällaista niin kuin muiden ihmisten suosituksia tai arvosteluja tai keissitarinoita tai näitä julkimoita tavallaan, että mihin kaikkialle sinne markkinointiviestintään sitä kannattaisi laittaa niin, että se toisi jotain? No kyllä, niin kuin sanottu, niin silloin paikka siellä, varsinkin siellä ostopolun alkuvaiheessa sitten siinä niin kuin kiinnostuksen herättämisessä, just tuossa on tosi mielenkiintoisia keissejä, varsinkin sitten siinä sitouttamisen vaiheessa ja monipuolisesti tietenkin kanavissa, missä muutenkin näytteet. Tietenkin verkkosivuilla on hyvä olla selkeät osiot tälle, että sieltä helposti löytää niin kuin ne referenssikeissit ja ne on laadukkaasti sinne tuotettu, että niitä jaksaa sitten ihmiset katsoa ja tutustua niihin ja totta kai sitten ihan maksettua mainontaa ja mitä viestintää tekeekään somea ja onko uutiskirjettä ja tämän tyyppisiä, niin ehdottomasti ihan niin kuin vähän yleisesti kaikessa niin kuin, materiaalisen muuten, niin kannattaa hänen siis käyttää läpi ikään kuin sen. Mutta ehdottomasti näitä kannattaa niin kuin hyödyntää joka käänteessä ikään kuin. Joo. Sitten tuli mieleen myös tämmöinen, kun itse noita keittiöitä vaikka katteli, niin että tämä niin kuin paikallisuus, että miten se niin kuin vaikuttaa, että onko se, jos teillä on vaikka joku remppafirma, joka tekee PK-seudulla, mutta se tekee myös täällä Keski-Suomessa ja sitten se tekee Oulussa, niin oletteko te huomannut siinä eroa, että miten se tarina tai se refe vaikuttaa tavallaan, että jos mä luen jonkun oululaisen näkemyksen, niin mä oletan, että se on itse asiassa eri tyypit tekemässä sitä Oulussa. Et mä haluan nimenomaan nähdä näitä Jyväskylän ostaneita, niin onko tämä vaan mun tunne vai oletteko te huomannut, että tällä on oikeasti niin kuin merkitystä? Ihan hyvä kysymys ja kyllä tehdään, että kyllä ainakin jos on mahdollista näin, että niin kuin saada, jos on vaikka toimija, joka just toimii monessa paikkaa Suomessa, niin, ja on niin kuin saatavilla näitä vaikka asiakasreferenssitarinoita, niin ollaan hyödynnetty just sitä, että pyritty sinne paikallisesti nostamaan niitä paikallisia kokemuksia. Ja no mä en osaa sanoa kyllä suoraan, nyt muistan niin kuin ulkoa ikään kuin tuloksia. Kyllä mä niin kuin mutulla sanoisin, että se nimenomaan on niin kuin ikään kuin tasolla toimii tehokkaan. Että kyllähän se toinen on, että ihminen haluaa tietää vielä, että mitä se just se naapuri, että mitä tässä niin kuin naapurissa tapahtuu, kun sitten jossain vähän kauempana tai koeta niin läheiseksi että sinällään niin kuin mutulla ainakin sanoisin ja niin kuin se, mitä nyt niin kuin muistaa, että on näitä keissejä tutkittu, niin kyllä siitä on hyötyä, että on nimenomaan paikallista. Joo, ja sitten tavallaan tuosta tulee vielä se hauska, että kun mä en ollut ajatellut näitä julkimoita, mutta nehän on tietyllä tavalla myös sellaisia ihmisiä, joihin me ainakin halutaan samaistua. Niin tavallaan, että ne ehkä toimii silleen valtakunnallisesti, kun ne ei ole paikkakuntaan sidottu. Että sitten se on enemmän niin kuin sillä, että alkoi tämäkin tyyppi ja minäkin haluaisin vähän ehkä olla niin kuin tämä tyyppi tai mikä ikinä se logiikka siellä taustalla onkaan, niin se ehkä vaikuttaa silleen niin kuin isosti, mutta sitten kuitenkin mä haluan vielä löytää sitten, että no, mutta onko tämä paikallisesti hyvä toimia. Joo, hyvä pointti kyllä, että just näin. Et se voikin olla se niin kuin kiinnostuksen herättäjä se julkis ikään kuin siellä, mutta sitten kun näkeekin vielä, että hei, tuossa on joku naapurissakin tehnyt, niin onhan se vahvistaa sitä entisestään. Että tosi hyvä Kyllä. pointti. Joo, ja sitten yleisesti kiinnostaa, että miten te niin kun pystytte mittaamaan ja seuraamaan tätä niin kun tuloksellisuutta remppa-alalla, että kun se ongelma on kuitenkin se, että minäkin ajattelen, että jos remppafirma omistaa, niin mä haluan vaan niitä kuumia liidejä, mä haluan vaan niitä myyntivalmiita liidejä, ja muu on vähän silleen, että no onko tässä nyt edes arvoa, niin tavallaan, mitä kaikkea te mittaatte ja miten te viestitte sille remppafirman omistajalle, että tätä me ollaan tuotu teille pöytään. Joo, hyvä kysymys. Ja kyllähän se niin kuin,
markkinoinnissa se mitattavuus on niin kuin, tai ihan missä vaan niin kuin liiketoimintaan liittyen, niin kyllähän asioita pitää mitata, että muutenhan se on niin kuin mutuilua ja arvailua, ja siksi sitten vaikka niin kuin just niissä haasteissa, mitä jossain yrityksissä on, että kun ei mitata, niin sitten ei oikein uskalletakaan laittaa rahaa, eikä se sitten niin kuin mene oikein mihinkään suuntaan kehity asiat. Joo, no sinänsä niin kuin, mä mietin just, että mitä onko alaan liittyen jotain tiettyä, niin kuin, no ehkä semmoinen, niin kuin, kyllähän niin kuin just, niin kuin sanottu, niin monesti lähdetään liikkeelle sieltä taktisesta tekemisestä, ja sitten se on niin kuin aika suoraviivasta, että mitataan sitä, että millä hinnalla niitä liidejä tulee ja miten ne konvertoituu sitten myynniksi, ja sitten yritetään tavallaan optimoida sitä polkua koko ajan, että miten saadaan enemmän liidejä halvemmalla ja miten niistä saadaan laadukkaita, tai miten nimenomaan laadukkaita liidejä saadaan enemmän halvemmalla, ja sitten, että ne kääntyy myynniksi sitten mahdollisimman tehokkaasti, ja tavallaan se polku, ja sitten se, mihin sitä sitten tai niin kuin verrataan, niin monestihan se on nimenomaan, niin kuin nähdään nämä kaksi, on tällainen niin kuin kysyntämyyntiajattelu, ja sitten on se itse hankittu myynti, mitä sitten myyjät tekee aktiivisesti itse, ja sitten näitä jos vertaillaan niin kuin näitä kahta asiakashankintakanavaa, niin siitähän saadaan jo niin kuin tosi hedelmällistä niin kuin vertailua, että mitä se maksaa, että se myyjä itse siellä kentällä niin kuin hankkii niitä kauppoja, tai sitten mitä se maksaa, että me saadaan niin kuin aktiivisen mainonnan ja viestinnän kautta sisään niin kuin sitä kysyntämyyntiä verkosta, niin sitä niin kuin monessa yrityksessä just vertaillaan ja sitä kautta tehdään. Ja on niin kuin tultu siihenkin, että on yrityksiä, missä on ennen tehty hyvin aktiivista myyntiä, tai se on niin kuin ollut sieltä lähtöisin, mutta on huomattu, että okei, no hei, tähän trendi, että ihmisten ostopolku siirtyy koko ajan vaan enemmän tuonne verkkoon, niin otettu se niin oikeasti, niin no hitto, meidän kannattaa tämä kääntääkin ihan toisinpäin, että siellä sitten niin 89% kaupasta tulee kysyntänä, ja sitten myyjien ei paljon tarvitse siellä käydä edes tehdä sitä aktiivista myyntiä, niin tämmöisiäkin tapauksia on ja kyllähän se niin kuin just toi trendi, että sieltä se anyway alkaa ihmisillä se ostopolku, niin silloin kun se tehdään oikein, se koko ostopolku huomioidaan siellä, niin saadaan ne kyllä varmasti asiakkaaksi sitäkin kautta. Tärkeää toi mittaaminen, että se niin kuin, no tuossa nyt tuli ainakin jotain esimerkkejä niin siihen liittyen, että miten sitä kannattaa lähestyä. Kyllä, joo, ihan myös silleen mielenkiintoinen, että vaikka itse olen nyt tässä muutaman rempan tehnyt, niin mulle ei ole kukaan soittanut ja myynyt sitä, vaan se on lähtenyt mun omasta niin kuin, ajatuksesta, että näin tämä pitää tehdä. Et meidän pitää nyt hommata keittiö, mä rupesin itse katsoa niitä toimijoita ja näin. Ja itse asiassa ilmalämpöpumppu toinen juttu. Et ei mulle kukaan soittanut, että voitaisiinko me tulla asentamaan sulle ilmalämpöpumppua. Minä itse lähdin kartoittamaan, että ilmalämpöpumppu Jyväskylään, ja sitten sieltä sen niin kuin polku lähti eteenpäin. Niin. Joo, no juurikin näinhän se menee niin kuin nykypäivänä, että sen takia tuo koko ajan korostuu, että siellä ollaan niin kuin, ja kokemuksen mukaan se just on halvempaa hankkia sieltä verkosta niitä asiakkaita, koska sieltä ne aloittaa niin kuin sinäkin sen ostopolun niin kuin suurin osa ihmisistä. Kyllä. Mites mä itse siis teen nimenomaan orgaanista puolta, ja siellä on ollut tosi voimakkaita Google-hakualgoritmin muutoksia, mitkä on voinut vaikka pyyhkiä käytännössä täysin jonkun firman näkyvyyden verkossa, ja sitten ymmärtääkseni on myös näihin maksettuihin mainoksiin tullut ja niiden algoritmeihin ja niiden ostamiseen ja muuhun, että koko ajan hinnat nousee ja kaikki vaikeutuu, niin onko tämä sama näkynyt remppa-alalla jonain muutoksena vai onko tämä vaan niinku tämmöistä yleistä kehitystä, mikä näkyy kaikkialla? No varmasti yleistä kehitystä, joka tietenkin, niin kuin, että mitä nyt markkinoinnin alalla tapahtuu, niin tietenkin vaikuttaa ihan kaikkiin. En tiedä, onko mitään niin kuin tiettyä, mikä erityisesti remppa-alaa koskisi, mutta kyllä se just sitten, kun
varsinkin siihen niin kuin, niihin asiakkaisiin, jotka on jo aika pitkään tehnyt sitä taktista tekemistä ja niin kuin, nyt se seuraava steppi olisi sit se, että miten me saataisiin sieltä brändistä vähän tukea sille siihen taktiseen tekemiseen, et koko ajan hinnat nousee siellä, niin kuin kilpailu kovenee verkossa ja just tulee näitä muutoksia, että vaikka datan niin kuin, mallintaminen ja seuraaminen hankaloituu, vaikeutuu, tarvii uusia ratkaisuja näihin kysymyksiin, niin silloin pitää niin kuin olla valmis laittamaan siihen markkinointiin rahaa ja pysymään tavallaan sitä kautta. Ja sitten just se puoli, että miten sit saadaan se brändi vielä tukemaan sitä tekemistä, että sieltä saadaan apuja. Se ei ole vain sitä taktista tekemistä. Niin ehkä vähän epäselvä vastaan, mutta tämmöisiä ajatuksia minulle tulee tuosta mieleen. Ja niin kuin sit yksi iso teema, mitä niin kuin just markkinoinnissa kanssa, niin tietenkin tuo tekoäly, mikä on kaikkien huulilla ja ihan real deal niin sanotusti, että kyllä, vaikka toki siinä on paljon semmoista pöhinääkin niin kuin ylimääräistä sen ympärillä, mutta kyllä tuolla tosi paljon niin kuin tapahtuu ihan konkreettisia asioita, uusia työkaluja tulee koko ajan ja niin kuin, että kyllä sanoisin, että jos ei yrityksessä ole resursseja itse olla niin kuin asiasta kiinnostunut ja asian päällä, niin kannattaa hankkia kumppaneita, jotka asioita tutkii, että kyllä muuten helposti tippuu sitten kelkasta jossain kohtaa. Näetkö tämän niin kuin enemmän semmoisena, että tähän on pakko hypätä mukaan, jotta ei jää jälkeen, vai tavallaan, että tuolla saa kilpailuetua muihin nähden, vai miten sä niin kuin näet tämän tekoälyn käyttöönoton? No varmaan vähän molempia, että tietenkin nyt kun ollaan ikään kuin vielä aika-alussa, niin on just mahdollista saada sitä kilpailuetuakin, kun on niin kuin ottamassa ensimmäisiä hyviä ratkaisuja siihen liittyen käyttöön. Ja sitten toisaalta kyllä se niin kuin jollain aikavälillä myös se, että sit varmasti niin kuin vaikeutuu moni asia, jos ei niin kuin pysy mukana siinä kehityksen. Ei nyt välttämättä kärjessä tarvitse olla, mutta mukana siinä kuitenkin, kun asiat kehittyy. Niin ehdottomasti. Joo, kyllä. Mites nyt kun on puhuttu kaikista näistä uudistuksista ja haasteista ja muista, niin mikä niin kuin sun näkemyksen mukaan on se, mitä jokaisen remppafirman tulisi tehdä jo nyt ennakoivasti, mutta varsinkin ensi vuonna, että ne pärjäisi tässä paikallisessa kilpailussa, että ne saisi sitä kysyntää sieltä verkosta? Joo. No, joo, jos nyt miettii, tässäkin on paljon teemoja jo käyty läpi, mitkä niin kuin on niitä tärkeitä asioita niin remppafirmoissa kuin monissa muissakin toki markkinointiin näkökulmasta, kun ajattelee. Kyllä mä niin kuin lähtisin ensiksi siitä, että se niin kuin oma kotipesä on ainakin kunnossa. Eli vähän tämmöisiä brändiin liittyviä teemoja, että mikä sun asiakaslupaus on ja mitkä sun ydinviestit on ja miltä sun yritys ylipäätään näyttää ulospäin, verkkopalvelu, kaikki muut rajapinnat, missä asiakas sua kohtaa, niin jotenkin aina, että kyllä niin kuin se kannattaa olla kunnossa tai pitää olla kunnossa. Sitten sen jälkeen, niin kuin, no just vielä siihen liittyy just tuo verkkopalveluhan on se niin kuin käytännössä se kotipesä nykyään, koska se ostopolku alkaa sieltä verkosta, niin sitäkin näkee paljon, että niin kuin tehdään vaikka mainontaa, käytetään isoja rahoja niin kuin siihen, että ohjataan ihmisiä verkkosivuille, mutta sitä ei ole mietitty niin kuin oikeasti, että onko ne verkkosivut nyt hyvät, ja joskus ne on jopa jonkun kummin kaiman tekemät ja säästin tein itse tyyppisesti, ja sitten käytetään iso raha markkinointiin, niin kuin sivut on vähän mitä on, niin kuin, no, se liittyy tuohon, että niin kuin nämä perusjutut ikään kuin kuntoon siellä taustalla, että mikä sitten näkyykään ulospäin teistä. No sen jälkeen just ehkä sitten alaan liittyen varsinkin toi, että pitää yhdistää se markkinointi ja myynti. Jos ei ne vielä ole, niin ne pitää yhdistää, että se seuranta kulkee molempien läpi ja oikeasti sitä niin kuin asiakashankintaa mietitään näiden molempien kautta ja niin kuin
mitataan ja kehitetään sitä kautta, niin se on selkeästi kyllä, että jos se ei vielä ole, niin ota se haltuun se koko ostopolun niin kuin seuraaminen samaan niin kuin seurantaan. Ja no sitten just yksi teema ylipäätään, että tämmöinen niin kuin iso teema, mitä vähän siinä alussa kans mainitsin siitä strategian tekemisestä, niin ota se aika silleen, että niin kuin, ja jos ei ole itsellä omassa organisaatiossa osaamista tai aikaa, niin sitä on hyvä ostaa ulkopuolelta, että katsokaa se niin kuin markkinoinnin strategiapuoli kuntoon, että on selkeä, että markkinointi ei ole niin kuin yksittäisiä kampanjoita ja semmoista niin kuin tekemistä, vaan että siellä on selkeä strategia taustalla, josta sitten johdetaan kaikki suunnitelmat ja niin kuin enemmän nähdään semmoisena prosessina, niin kyllä se niin kuin kokemuksella sieltä ne paremmat tuloksetkin tulee, kun se tehdään suunnitelmallisesti ja niin kuin strategisesti. Niin no tommosia stubimaisesti 3 pointtia sieltä taisi tulla. Se kotipesä kuntoon ja sitten se markkinoiden ja myynnin yhdistäminen ja seuraaminen niin kuin kokonaisuutena, se koko asiakaspolku ja sitten tämä vielä, että sieltä taustalla oikeasti se strategia ja suunnitelma, minkä mukaan tehdään sitä niin kuin suunnitelmallisesti, niin siinä on ainakin 3 hyvää pointtia, mitä on hyvä huomioida. Kyllä. Mä kirjoitin nämä itsekin ylös ja ihan hymyilyttää varsinkin tämä yhdistä markkinointi ja myynti, koska itsellä on esimerkiksi tänään muutaman tunnin päästä alkaa tämmöinen Sales ja Marketing Weekly palaveri, missä käydään läpi sellaisia, että mitä keissejä sinne päin on tullut meiltä ja onko ne ollut hyviä vai onko ne ollut huonoja ja mitä niin kuin päästään vähän haastattelemaan myyntiä, että no mitä te nyt sitten sanotte niille, että sekin on mun mielestä ollut ihan mielenkiintoinen, että se tavallaan myyjiltä saa hyviä sellaisia pointteja, mitä me markkinoijat ei niin kuin silleen päästä ymmärtämään ja näkemään, kun me kun kirjoitetaan vaikka se nettisivun tekstit tai blogit tai mitä ikinä, niin me ei koskaan päästä näkemään sitä, kun sen asiakkaan silmät syttyy, että joo, itse asiassa, joo, tämä on se juttu. Mutta myyjäthän pääsee näkemään sen, niin tavallaan, että sen kaivaminen myös sieltä myynniltä, että hei, et kertokaa meille, että mikä se hetki on, kun te tiedätte, että ne ostaa, tai mikä se, niin kuin se täydellinen profiili on, mistä tiedätte, että tämä on varma kauppa. En minua tarvitse kun nähdä tämä, niin tämä on niin kuin, että tälle mä pystyn myymään niin kuin kaiken. Se älyttömän tärkeä just toi noin, ja niin kuin, sieltähän ne, että kuka sielläkin rajapinnassa onkaan, niin siellähän sit niin tosi tärkeitä huomioita sieltä saada, just vaikka tekisi markkinointia vähän taustallakin, niin se on niin kuin just siksi se yhdistäminen on tärkeintä, että tiedonjako ja kyllä. Kyllä. Joo, mutta tässä tuli kyllä todella paljon asiaa. Kiitos kun jaoit. Ja nythän on itse asiassa siis paras aika laittaa sitä kotipesää kuntoon, koska voisin kuvitella, että nyt on varsinkin sellaisille, jotka tekee ulkohommia, niin alkaa se obsesonki tästä nyt, jos ei ole jo alkanut. Niin nythän on hyvä hetki ruveta sitten miettimään sitä omaa brändiä ja näkyvyyttä ja nettisivua, että ensi vuonna olisi paljon hommia, niin jos jotakin remppafirmaa nyt kiinnostaa lähteä tähän hommaan ja ottaa teidät siihen avuksi, niin mitenkäs teihin ja sinuun saa yhteyden? Joo, ehdottomasti voi olla yhteydessä ja no linkkarista ainakin löydy itse helposti ja toki meidän VDS-nettisivulta vds.fi, niin sieltä löytyy tiedot, voi olla muuhun yhteydessä suoraan tai vaikka meidän Nohevaan myyntijohtaja Henriinkin saa olla yhteydessä, että mielellään totta kai meidän palveluita sitten avataan ja katsotaan, että löytyykö sieltä semmoista hyvää potentiaalia yhteistyölle, niin ehdottomasti saa olla yhteydessä ja laittaa kontaktipyyntöä linkkarissa, että täällä ollaan. Jees, ja teillähän on fyysinen lokaatio Helsingissä, mutta palveletteko niin kuin koko Suomea vai oletteko paikallinen toimija? Koko Suomea ehdottomasti, että no etänähän hommat aika pitkälle pyörii, mutta tulee itsekin käytyä säännöllisesti ihan tuolla ympäri Suomea oikeastaan, että kyllä meillä on ihan Oulua myöten asiakkaita että sinällään
varmasti pystytään auttamaan ketä vaan. Joo, hyvä. Mutta kiitos. Minä ainakin opin paljon ja varmasti tämän matskun kuuntelijat myös, että miten remppa-alalla voisi tehdä parempaa tulosta. Niin kiitos Kyösti tosi paljon. Joo, ei mitään. Kiitos paljon munkin puolesta. Oli kiva olla mukana ja toivottavasti just on hyödyllistä kuuntelijoille. Löysi jotain hyödyllisiä juttuja se oman tekemisen tueksi. Ihan varmasti. Ja sitten vaan Kyöstille viestiä, jos jää jotakin kysyttävää. Yes, kiitos. Loistavaa, kiitos.